Mikael Gabriel, morjesta, moi. Onpas mahtavaa, että pääsitte Novastakille tulemaan. Ihan mahtavaa olla täällä. Viimeksi puhuttiin, että tämä pitää jossain vaiheessa duunaa, niin hyvä, että nyt tuli mahdollisuus. Kyllä. Viimeksi kun juteltiin, oli siinä vaiheessa kevättä, että Versus-levy ei ollut vielä tullut pihalle. Ja sen jälkeen on tapahtunut sinänsä aika hienoja juttuja, koska teit ihan virallistikin Versus-levyn myötä suomalaista listahistoriaa, koska kyseessä oli siis ensimmäinen suomalainen albumi, jolle myönnettiin striimauksen perusteella kultalevy ennen kuin itse levy oli virallisesti julkaistu. Joo, päivää ennen kuin levy tuli, niin 10 miljoonaa striimiä meni rikki suurimmaksi osaksi niin kuin Älä herätä mua unesta biisin takia, niin joo, aika siisti tommonen eka suomalainen niin kuin artisti, joka ton duunaa, johtuen nyt tosi siitä, että tuli niin monta sinkkua, ehti tulla niin monta sinkkua ennen levyä, niin siinä ehti kerääntyä niitä striimejä, mutta tosi siisti juttu, se on semmoinen, aina kun tekee jotain eka ja jotain, mitä kukaan ei ole ennen tehnyt, niin se on aina silleen, voi tuntea itseänsä jotenkin silleen erityiseksi. Onhan toi spessu juttu, ja siis statistiikka ei valehtele, niitä biisejä on kuudeltu niin paljon, että se ei ole mitenkään, ehkä jos miettii, että joskus kun on puhuttu siitä, että jotkut fyysiset levyt on myynyt kultaa, niin se on saattanut tarkoittaa sitä, että sitä on myyty kauppoihin sen verran, mutta nyt ihmiset on kuunnellut sitä sen verran. Niinhän se menee, että naiset valehtelee, miehet valehtelee, mutta numerot ei valehtele. Näin se kai on. Kyllä. Hei Versus, tai sä oot puhunut Mikael siitä, että toi Versus niin kun kertoo tavallaan siitä ihmisten persoonallisuuden eri puolista. Meillä kaikillahan on tietysti eri puolia, minkä kanssa kamppaillaan. Mitkä on sulla sellaiset henkilökohtaiset eri puolet, persoonallisuuden puolet, minkä välillä sä kamppailet? No lähinnä toi artistipuoli ja sitten niin kuin ihan normimeitsi, että se on vähän vaikea pitää niitä kahta erossa. Mm. Eikä niitä kaikissa asioissa tarviikaan pitää, mutta jossain tietyissä jutuissa on hyvä pitää duunia ja niin kuin sit henkilökohtainen elämä tavallaan erillään. Ja sitten tässä vielä, tässä duunissa tai tässä tällä alalla, niin toi artisti tavallaan se persona on niin vahva siinä sun niin kuin minä persoonassa mukana, että tavallaan varsinkin mulla, kun se on niin lähellä mua, niin sen kanssa tulee painittua varmaan eniten, mutta sitten on niinku ihan tämmöisiä normaaleita, niinku, että herää maanantai iloisena ja kaikki on haippia ja kaikki on mahtavasti. Ja sitten tiistain ei olekaan enää kaikki hyvin ja yhtäkkiä onkin jotenkin tuntuu, että maailma kaatuu päälle. Ja sitten jotenkin taistelee senkin kanssa silleen, että miksi mä ajattelen maanantai tälleen, mutta tiistain tälleen ja sitten keskiviikko taas tälleen. Puhuit tuosta just tosiaan, että vähän haastetta siinä, että miten pystyy pitämään se artisti ja semmoisen siviiliminään erillään. Onko sun pitänyt harjoitella sitä, koska siis ihan varmasti sulla on isoja hittejä nyt ja sut tunnetaan ja isoja keikkoja, niin käyt viikonloppuna heittämässä pari isoa keikkaa, jossa on tuhansia ihmisiä, sit kun meet kotiin, niin kyllä siinä varmaan on semmoinen tietynlainen pudotus. Joo, se on niin kuin ehkä se just se vaikea juttu siinä, että oot välillä torstai, perjantai, lauantai keikalla just. Nytkin oli viime viikonloppuun Vaasassa oli joku 5000 ihmistä, oli kaksi eri keikkaa, 2500 ja 3000 ihmistä. About. Ja sitten niin sen jälkeen oli vielä Oulussa semmoinen keikka, mikä oli tosi hyvä, ihan mahtava keikka. Ja sitten tuut himaan sunnuntain illoin silleen. Hiljasta kotona. Katot seinää, avaat TV, sitten oot siellä, kukaan ei soita, kukaan ei sano sun nimeä. Sitten oot vähän silleen, että mitä tää tapahtuu, jonnekin päin pitäisi liikkua koko ajan. Ja se on vähän vaikeat välillä. Mm. Sulla on sellainen tyyli, tai sanotaanko näin, että aika useasti nostetaan esiin, että sulla on jotenkin semmoinen, mun mielestä on jo vähän tylsä käyttöön, pahanpojan imago, kun sä heität kommentteja, jotka helposti saattavat nousta otsikoihin. Esimerkiksi kommentoit aika suoraan sävyyn jotain muita artisteja. Ja sä oot kyllä itsekin sanonut, että joskus sä niinku valkkaat vähän etukäteen, että kenestä sä rupeat heittää kommentteja, mutta onko se niinku, mietit sä tietoisesti, että no nyt mä heitän jotain tällaista juttuja ja siitä kirjoitellaan, vai onko se ihan vilpittömästi, että sä sanot mitä sylkisuuhun tuo? No kyllä mä lähinnä sanon mitä sylkisuuhun tuo, että jos mä käyn jotain vastaan, niin sitten niinku ehkä se on, silloin joku syy, että en mä niinku ilman syytä mitään tee, että kyllä silloin on aina joku painava syy, jos mä sanoi jotain jostain toisesta, mutta ylipäätänsä, että mä sanoin jotain mielipiteen. Se on kyllä tosi jännä, että miten se niinku,
on jotenkin silleen, että mua pidetään pahan poikan myös niiden mun kommenttien takia jotenkin silleen, että mä yritän olla, mä oon vaan suora, rehellinen minä silleen, että sit, en mä tiedä. On jännä juttu, en mä tiedä. Jotenkin mä oon vaan rehellinen, niin, suora. Se voi olla, että joskus semmoinen suoruus katsotaan jotenkin sellaiset. Niin, se on, tai se on ehkä epäsuomalaista sanoa asioita ääneen. Niin, niin helposti ehkä kierrellään juttuja. Niin, tai sanotaan selän takana. Niin. Se on jotenkin ehkä enemmän semmoista, että se on helpompaa, että sit kun jengi kääntyy poispäin, niin sitten on silleen, että tosta nyt voidaan sanoa, mitä mieltä ollaan tosta. Mm. No sä jaat mielipiteet tietysti, kun silloin kun suosiota alkaa olla paljon, niin ihmisillä on eriäviä mielipiteitä. Moni dikkaa, moni on sitä mieltä, että Mikael Gabriel, Mikä on sun mielestä semmoinen suurin jotenkin niin kuin väärä mielikuva tai sellainen, mikä ihmisillä sinusta on, minkä haluaisit korjata? En mä kyllä halua hirveästi korjaa mitään. Mun mielestä on ihan hyvä, että ihmiset niin kuin että niillä on oma mielipide meitsestä, että Siksi mä oon vähän niin kuin sanonut, että mä en haluaisi tuollaiseen välttämättä tommoseen vain elämään tyyppiseen sarjaan edes mennä sen takia, koska tavallaan se paljastat liikaa salaisuuksia itsestäsi niin kuin ihan niin kuin ihmisenäkin. Että artistin vielä se voi paljastaa, mutta mä haluan pitää semmoisen pienen, että sä oot sata varma, että mä oon tällainen. Toi ihminen on sata varma, että mä oon ihan erilainen ja toi ihminen on taas ihan eri mieltä musta, mutta semmoinen, sanotaan, että vääristymä meitsestä on se, että mua on paha poika. No hei, sä oot useasti puhunut, niin kuin hyvä juttu onkin, hankalasta nuoruudesta ja kasvatuskodista ja muusta. Mitä sä mietit, jos 14-vuotiaana olisit nähnyt tulevaisuuteen vuoteen 2015, että missä sä nyt oot, niin mitä sä olisit ajatellut? 2015, eikö tää ollut joku tyyli, että Terminaattoreet oli jo, niin ja about tässä vaiheessa alkoi olemaan jo, niin jotain varmaan sellaista on kelannut, en mä tiedä. Osaisitko sä ajatella siinä vaiheessa, että mitä voisi tapahtua, mitä mahdollisuuksia? Milloin 2012? Niin, silloin kun sä olit niin kuin nuori, silloin kun painit tuommoisten niin hankalien aikojen kanssa. No ei ne ollut vielä, 2012 alkoi olemaan aika helppoa, mutta sanotaan 2007, 2008, 2005, niin. Ne oli ajat oli vähän vaikeat, niin Mä unelmoin tästä niin kuin kiertämisestä ja lavalla olemisesta ja musiikin tekemisestä. Mutta ei mulla ollut semmoista niin kuin selvää päämäärää. Mä halusin olla Suomen paras vaan niin kuin räppää ja nyt mä oon. Olihan siinä selkeä päämäärä. Niin siinä. Tässä uskomaton juttu aika niin. Uskomaton, 10 vuotta myöhemmin. Kyllä. Monet artistit sanoo aina, että ne muistaa sen tietyn hetken silloin, kun ne jotenkin tajus sen jutun, että nyt taitaa tulla läpimurto tai nyt niin kuin oikeasti enemmän kuin 2 ihmistä tykkää. Muistatko sä jonkun semmoisen konkreettisen hetken, että oliko joku keikka tai joku muu? Itse asiassa biisi. No kyllä mä niin kuin näin sen ennen sitäkin, mutta semmoinen isompi, niin kuin, että oli silleen, että okei, että nyt niin kuin ihan selvästi tapahtui jotain. Oli semmoinen kuin multa ja yhdeltä. Maahanmuuttajataustaiset pojat, kun Chase tuli niin biisi, mikä me tehtiin puoliksi englanniksi ja puoliksi suomeksi, semmoinen kuin Älä herätä mua, ei, Älä herätä mua, just se, niin. Älä jätä mua, oli se biisin nimi, ja niin se sai jossain 3 kuukaudessa, niin kuin, olisiko ollut joku 300 000 viewia YouTubessa, pelkästään biisi ilman video. Sitten huomasi, että se oli, että okei, nyt tapahtui jotain. Sitten se oli se mun tyyli 2007 vuoden iso biisi, mitä mä vedin tuolla Gloria. Se Gloria oli aina ihan täynnä jengiä. Ja oli silleen, että okei, nyt jengi jotenkin fiilaa tätä. Mulla oli mikseri.netissä silloin biisejä. Mä tein Ironia nimen lähinnä niin silloin räppiä. Yhtäkkiä vaan jengi jotenkin dikkaili ja sitten Pohjoisen poja me julkaistiin eka Pohjoisen poika niin kuin itse. Huomattiin, että siitä tuli niin kuin vähän semmoinen kesähitti samaan aikaan, kun Jare tuli se Liekeissä biisi ja mistä tuli sitten kesähitti. Ja sitten Universalin kanssa vuotta myöhemmin tehtiin levysopparia ja sitten julkaistiin se Pohjoisen poika uudestaan vielä silleen isommin ison levyyhtiön kautta. Ja siitä se sitten jotenkin lähti 2008. 2009-2010 oli ne rakennusvuodet. Ja tottuuko siihen, kun
pikkuhiljaa alkaa tapahtua, niin kun nouset portaita ylöspäin, että yhtäkkiä katsoit 300 000 ihmistä on YouTubessa kuunnellut sun biisin, sit on joku keikkapaikka täynnä, sitten tulee joku next step, niin ootko sä huomannut, pitääkö sun ravistella ittees välillä, että hei, älä totu tähän, että tää on niin kuin spesiaali homma ja olet onnekas? Joo, kyllä se on aika ihmeellinen juttu, nimittäin kyllä sitten silleen niin kuin, että jos silloin kun aloitti nämä jutut, niin olisi saanut silleen, että joo, että nyt sait kultalevy sun siikusta, niin olisi varmaan niin kuin oikeasti kakattu housu ja silleen niin kuin alkanut oikeasti itkeä ja jotenkin skumpat olisi lentänyt ja riehunut. Mutta nyt jotenkin, siitä mä yritän itsellenikin välillä vähän niin kuin just nimenomaan hakkaa päähän, että älä niin kuin, älä pidä itsestäänselvyyteen sitä, että nyt vaan menee hyvin. Että ollaan, niin kuin, tämä on tehty ihan hirveä duuni. Ensinnäkin niin kuin, tämä 10-12 vuotta, mitä tässä ollaan tai siis tämä 9 vuotta, mitä tässä ollaan nyt tällä hetkellä duunattu. Ja sitten niin kuin, sanotaan 5 vuotta sitten, niin mietti asioita niin eri tavalla. Kaikki pienemmätkin niin kuin, kilpailuvoitot tai kuuntelijamäärät tai hyvät kommentit tai mitä tahansa, niin sai sut tolleen silleen, että jes, nyt tää on bossimeeninki, tää on tosi kova meeninki, tai hyvä keikka, ja nyt vedetään tuolla 30 000 ihmisen summerappia, ollaan silleen, että jes, tää on niinku, tää on ihan normia. Mm. Mut kun ei se ole oikeasta, vaan se pitäisi olla vähän silleen, että oh shit, me vedettiin just 30 000 suomalaisille keikka tavallaan. Et sitä joutuu väliin vähän itselleen olemaan silleen, että joo, että kyllä tää on bully, mitä tehdään, ja tuolla on edelleen niinku paljon räppäreitä ja muusikoita, joilla olisi varmasti annettava ihan jos ei saman verran, niin melkein. Ja niillä ei välttämättä ole tällä hetkellä samanlaiset kuin mitä meillä on tällä hetkellä. Ja mulla ei ollut sellaiset 2 vuotta sitten tavallaan. Että sen takia sitä pitää niin kuin jotenkin koittaa arvostaa. Niin. Hei, hyvä. Kiitos, Pauli. Hei, kiitos.